Hei, tänään minä haluan kertoa sinulle Raamatusta. Raamattu on kristittyjen pyhä kirja. Ja Raamattu koostuu kahdesta eri osasta. Eli vanhasta testamentista, puolet on sitä tai vähän enemmänkin, ja sitten loppuosa on uutta testamenttia. Ja tämä testamentti-sana yleensä tarkoittaa semmoista perintöä koskevaa sopimusta, eli edesmennyt, eli kuollut ihminen on eläessään kirjoittanut semmoisen paperin, jossa hän esittää, kuka saa hänen omaisuutensa sen jälkeen, kun hän on kuollut. Mutta tässä yhteydessä testamenttisana tarkoittaa liittoa. Eli Jumala teki liiton vanhan testamentin ihmisten kanssa, eli Israelin kansan kanssa. Jumala johdatti Israelin kansaa ja valmisti heitä siihen, että vapahtaja syntyy. Tietoisku. Eli mitä eroa on kristityllä ja juutalaisella? No se, että juutalaiset olivat Jumalan valitsema kansa, joille Jumala lupasi lähettää vapahtajan. Mutta sitten kun vapahtaja eli Kristus syntyi, niin juutalaiset eivät uskoneet, että hän on se Jumalan lähettämä vapahtaja. Ja he vieläkin odottavat vapahtajan syntymistä. Mutta kristityt seuraavat Kristusta ja uskovat Jeesukseen Jumalan poikana.